Matin ensimmäinen juhannus. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään Matti viettää ensimmäistä juhannustaan Suomessa. Miksi Helsinki on yhtäkkiä aivan tyhjä? Mitä tapahtuu mökillä? Ja laskeeko aurinko koskaan? Lähdetään yhdessä kokemaan suomalaisen kesän taikaa. Luku 1. Aavekaupunki. On perjantai-iltapäivä kesäkuun lopussa. Aurinko paistaa korkealta ja taivas on kirkkaan sininen. Taivaalla ei ole yhtäkään pilveä. Matti kävelee hitaasti kadulla Helsingin kalliossa. Asfaltti on kuuma. Se melkein polttaa jalkojen alla. Ilmassa on lämpimän pölyn ja kuivan katukiveyksen tuoksu. Matti on hyvällä tuulella. Hän haluaa ostaa kupin kahvia ja ison korvapuustin lempikahvilastaan. Hän kävelee tutun kahvilan ovelle, mutta ovi on lukossa. Pimeän kahvilan ikkunassa on vain pieni valkoinen paperilappu. Siinä lukee: Hyvää juhannusta. Kahvila on suljettu juhannuksena. Vai niin? No ehkä minä menen ruokakauppaan ja ostan jäätelön. Matti kääntyy ja kävelee kadun kulmaan. Mutta myös iso ruokakauppa on pimeä. Sen ovet ovat lukossa. Matti pysähtyy ja katsoo ympärilleen. Vasta nyt hän huomaa jotain todella outoa. Kadut ovat täysin tyhjiä. Kadut ovat täysin autioita. Ei autoja, ei ihmisiä, ei koiranulkoiluttajia, ei edes vihreitä raitiovaunuja, jotka yleensä kulkevat kovaäänisesti kolisten pitkin katuja. Koko kaupunki on hiljentynyt. Liiketilojen ja asuntojen ikkunoissa ei näy ihmisiä. Mitä täällä on tapahtunut? Onko maailmanloppu käsillä? Onko zombiapokalypsi tullut? Missä kaikki ihmiset ovat? Miksi minä olen täällä aivan yksin? Matti pohtii ääneen hämmentyneenä. Matin sydän lyö hieman nopeammin. Kaupungin hiljaisuus tuntuu oudolta. Yhtäkkiä keskellä hiljaisuutta Matin taskussa oleva puhelin alkaa soida kovaäänisesti. Matti pelästyy ja melkein pudottaa puhelimen maahan. Puhelimen näytöllä lukee Tiina. Matti vastaa puheluun nopeasti. Tiina, apua! Helsingissä on tapahtunut jotain kamalaa. Kaupunki on täysin tyhjä. Ihmiset ovat kadonneet.
Tiina nauraa puhelimessa iloisesti ja kovaäänisesti. Rauhoitu, Matti. Mitään pahaa ei ole tapahtunut. Tänään on juhannusaatto. Suomalaiset lähtevät juhannuksena kaupungista maalle luonnon rauhaan. Helsinki on usein lähes tyhjä juhannuksena. Minä olen jo autossa sinun talosi edessä. Pakkaa laukkusi nopeasti. Me lähdemme minun perheeni mökille. Autio tarkoittaa paikkaa, jossa ei ole yhtään ihmistä. Kun ihmiset lähtevät pois kaupungista, kaupunki muuttuu autioksi. Juhannusaatto on yksi kesän tärkeimmistä päivistä. Silloin suomalaiset jättävät kaupungit ja lähtevät mökille tai luonnon helmaan. Kaikki eivät kuitenkaan lähde mökille. Ihmiset, jotka jäävät kaupunkiin, etsivät usein rauhallisen paikan juhannuksen viettoon. Helsingissä suosittuja paikkoja ovat esimerkiksi Pihlajasaari ja Seurasaari. Luku 2. Huoltoasema ja loputon ruuhka. Matti juoksee kotiin, pakkaa pieneen reppuunsa hammasharjan, uimahousut ja tietenkin sinisen villapaitansa. Suomen kesä on arvaamaton. Öisin voi olla kylmä. Hän istuu Tiinan autoon ja matka kohti Tiinan perheen mökkiä alkaa. Aluksi kaikki sujuu hyvin. Mutta kun he saapuvat isolle moottoritielle, matka pysähtyy. Kaikki 3 kaistaa ovat täynnä autoja. Autot seisovat pitkässä, loputtomassa jonossa. Tiina, miksi me emme liiku? Ja miksi kaikilla näillä autoilla on peräkärry tai asuntovaunu? Tämä on legendaarinen juhannusruuhka, Matti. Satoja tuhansia suomalaisia haluaa mökille täsmälleen samaan aikaan, samaa tietä pitkin. Meidän täytyy vain olla kärsivällisiä. Aurinko porottaa kuumasti sisään auton ikkunasta. Ilmassa tuoksuu bensiini, pakokaasu ja kuuma metalli. Matka etenee etanan vauhtia. Kuluu tunti, sitten 2. Lopulta Tiina laittaa vilkun päälle ja kääntyy isolle huoltoasemalle. Minun täytyy ostaa kahvi, tai minä nukahdan rattiin. Matti seuraa Tiinaa huoltoaseman sisälle. Huoltoasema on valtava. Ja se on aivan täynnä ihmisiä. Täällä kaikki Helsingistä kadonneet ihmiset ovat. Ihmiset jonottavat kassalle. Matin silmät laajenevat hämmennyksestä. Tiina, katso noita ihmisiä. Miksi tuolla miehellä on ostoskärryssä 10 pakettia makkaraa ja 3 valtavaa laatikkoa olutta? Kuinka suuri perhe hänellä on? Tämä on suomalaisten perinteinen juhannusruoka. Paljon grillimakkaraa, uusia perunoita ja tietenkin kylmää juotavaa. Tule, otetaan kahvit ja jatketaan matkaa. Juhannusruuhka on ilmiö, joka testaa suomalaisten hermoja joka vuosi. Matka maalle tai mökille voi kestää 2 kertaa kauemmin kuin normaalisti.
Huoltoasemilta ihmiset ostavat ruuat koko pitkäksi viikonlopuksi, koska maalla ruokakauppoja on harvemmin kuin suurissa kaupungeissa. Luku 3. Punainen tupa, puutyöt ja hyttystanssi. Lopulta autojono loppuu. Autoletka katoaa vähitellen. Asfalttitie muuttuu pieneksi hiekkatieksi. Tiinan auto pomppii kuoppien yli. Tiina avaa auton ikkunat. Pakokaasun asemesta ilmassa tuoksuu luonto. Ilma tuoksuu kostealta sammaleelta, mäntypuilta ja raikkaalta järvivedeltä. Matin stressi sulaa pois, kun hän katsoo maisemaa auton ikkunasta. He saapuvat perille Tiinan perheen mökille. Puiden takaa paljastuu kaunis, pieni punainen mökki, jossa on valkoiset ikkunanpielet. Mökki seisoo aivan tyynen ja kirkkaan järven rannalla. Tervetuloa mökille, Matti. Täällä ei ole sähköä eikä juoksevaa vettä. Ensimmäinen tehtävä on hakea vettä järvestä saunaan. Minä menen hakkaamaan polttopuita. Matti ottaa 2 isoa muoviämpäriä. Hän kävelee puista laituria pitkin. Järven vesi on täysin kirkasta. Hän näkee pieniä kaloja uimassa kivien välissä. Kun hän kantaa raskaita ämpäreitä takaisin mökille, hän kuulee kovan äänen. Tiina lyö isolla kirveellä paksun puupöllin 2 osaan. Vau, Tiina, sinä olet vahva. Saanko minä kokeilla? Matti ottaa raskaan kirveen. Hän nostaa sen korkealle, pään päälle ja lyö alas. Mutta kirves menee ohi puusta ja iskeytyy maahan. Hups! Ei se mitään, Matti. Onneksi sinulle ei käynyt mitään. Anna minun hoitaa polttopuut. Niin sinä voit suojautua hyttysiltä. Samassa Matti muistaa suomalaisen metsän todelliset asukkaat. Pieni, korkea ääni alkaa soida hänen korvassaan. Sitten toinen. Sitten 3. Vaikka aurinko ei laske kesällä, se paistaa nyt matalammalta. Illan varjot pitenevät ja hyttyset ovat heränneet. Matti alkaa heiluttaa käsiään ja hyppiä ympäriinsä. Hän tekee perinteistä suomalaista hyttystanssia. Luku 4. Saunan kuumuus ja koivun tuoksu. Tiina sytyttää tulen saunan kiukaaseen. Pian saunan piipusta nousee ohut, harmaa savu. Ilmassa tuoksuu makea, kotoisa, palavan koivupuun savu. Se on suomalaisen kesän paras tuoksu. Kun sauna on lämmin, on aika mennä sisään. Saunassa on pimeää ja todella kuuma. Lämpömittari näyttää 80 astetta. Matti hengittää hitaasti kuumaa ilmaa.
Tiina heittää vettä kiukaan kuumille kiville. Saunan ilma muuttuu hetkessä tulisen kuumaksi. Näkymätön, polttava höyry laskeutuu katosta iholle. Se on löyly. Matti sulkee silmänsä ja antaa kuumuuden rentouttaa lihaksensa. Mutta sitten tapahtuu jotain yllättävää. Tiinalla on kädessään koivunoksista tehty kimppu. Se on vihta. Yhtäkkiä Tiina alkaa vihtoa itseään märillä koivunlehdillä. Matti katsoo Tiinaa silmät pyöreinä. Tiina, mitä sinä teet? Aiheuttaako tämä kuumuus hallusinaatioita? Miksi sinä lyöt itseäsi puunoksilla? Tämä on vihta, tai joillain paikkakunnilla sitä kutsutaan vastaksi. Se on tehty tuoreista koivunoksista. Kun sinä vihdot itseäsi saunassa, ihosta tulee puhdas ja pehmeä, ja saunan täyttää aivan uskomaton raikas koivun tuoksu. Kokeile. Matti ottaa vihdan ja lyö sillä hitaasti omaa olkapäätään ja jalkojaan. Iholle jäi lämmin ja hieman kihelmöivä tunne. Koivunlehtien tuoksu on huumaavan vahva ja tuore. Kuumuuden jälkeen he juoksevat saunasta ulos ja hyppäävät laiturilta suoraan kylmään järveen. Vesi on viileää ja virkistävää. Veden lämpötila on vain 15 astetta. Matin iho menee kananlihalle, mutta hän tuntee olevansa enemmän elossa kuin koskaan. Luku 5. Kokon loimu ja grillimakkara. Myöhään illalla, kun aurinko roikkuu matalammalla taivaan rannassa, on aika syödä. Tiina sytyttää pallogrillin. Pian hiilet alkavat hehkua punaisina. Ilmaan leviää rasvainen ja suolainen tuoksu. On aika paistaa suomalaista perinteistä grillimakkaraa. Tiina asettelee makkarat grillin ritilälle. Makkaroiden lisäksi hän laittaa suuresta makkarasta leikattuja siivuja ja muutaman paahtoleivän grilliin. Kuluu muutama minuutti ja makkarat muuttuvat rapeiksi ja tummiksi. Paahtoleivät ovat rapeita ja ne ovat saaneet kultaisen värin. Matti ottaa grillipihdeillä kuuman, paksun makkaran. Sen kuori on hieman mustunut ja haljennut. Hän puristaa makkaran päälle paljon keltaista, tulista suomalaista sinappia. Hän haukkaa makkaraa. Se on kuumaa, suolaista, savuista ja täyteläistä. Se maistuu täydelliseltä saunan jälkeen. Tiinalla on kädessään erikoinen voileipä, joka näyttää melkein hampurilaiselta. 2 paahtoleivän välissä on suuri siivu paistettua makkaraa, ketsuppia, kurkkusalaattia ja sinappia. Katso Matti, tämä on porilainen. Haluatko maistaa sitä?
Tiina ojentaa porilaisen Matille. Matti haukkaa leipää varovaisesti. Rapea paahtoleipä, lämmin makkara, makea ketsuppi, kirpeä kurkkusalaatti ja tulinen sinappi muodostavat täydellisen yhdistelmän. Tämä on herkullista. Onko tämä hampurilainen? Ei, tämä on suomalainen hampurilainen. Tämä on porilainen. Tämä on parempaa kuin oikea hampurilainen. Syömisen jälkeen on illan kohokohdan aika. Järven rannalla on iso puukasa, joka on rakennettu vanhoista oksista ja laudoista. Se on juhannuskokko. Ennen kuin Tiina sytyttää kokon, hän tarkistaa vielä yhden tärkeän asian. Suomessa juhannuskokkoa ei saa sytyttää metsäpalovaroituksen aikana, sillä kuiva metsä voi syttyä pienestäkin kipinästä. Tällä kertaa koko viikko on ollut sateinen. Maa on kostea ja metsä on märkä, eikä metsäpalovaroitusta ole voimassa. Tiina hymyilee ja sytyttää kokon. Pian suuret liekit valaisevat järven rantaa. Tuli syttyy nopeasti. Liekit nousevat korkealle ilmaan, melkein puiden latvoihin asti. Kokko loistaa keltaisena, punaisena ja oranssina Tyynen järven pinnalla. Matti tuntee tulen kuumuuden kasvoillaan, vaikka hän seisoo kaukana. Se on maaginen ja ikiaikainen näky. Kipinät lentävät kohti vaaleaa taivasta kuin pienet tähdet. Juhannuskokko on valtavan iso nuotio, joka sytytetään juhannusyönä. Ennen vanhaan ihmiset uskoivat, että kova ääni ja iso tuli pitävät pahat henget kaukana ja takaavat hyvän sadon loppuvuodeksi. Nykyään juhannuskokon sytyttäminen on kaunis perinne, joka luo tunnelmaa kesäyöhön. Luku 6. Taikaa yöttömässä yössä. Kello on jo yli 2 yöllä. Juhannuskokko on palanut loppuun. Jäljellä on vain punaisena hehkuvia hiiliä. Matti ja Tiina istuvat hiljaa laiturilla, vierekkäin. Matti katsoo kelloaan ja hieroo silmiään hämmentyneenä. Aurinko ei ole laskenut. Se vain lepää horisontin rajalla. Ulkona on täysin valoisaa. Taivas on maalattu kauniilla vaaleanpunaisen, violetin ja kullankeltaisen sävyillä. Järven pinta on kuin täydellinen peili, täysin tyyni ja sileä. Muutama lintu laulaa silloin tällöin, mutta metsässä vallitsee rauha. Tämä on uskomatonta. Kello on 2 yöllä, mutta sää on kuin kaunis iltapäivä. Tuntuu siltä, että aika on pysähtynyt kokonaan.
Tämä on se yötön yö. Niin on. Kesällä aurinko ei Suomessa suostu menemään nukkumaan. Ja siksi mekään emme nuku. Tähän maagiseen yöhön kuuluu myös paljon vanhoja taikoja. Tiina kertoo Matille kuuluisan juhannustaian. Jos ihminen kerää juhannusyönä 7 erilaista luonnonkukkaa niityltä ja laittaa ne tyynyn alle yöksi, hän näkee unessa tulevan elämänkumppaninsa, eli vaimonsa tai miehensä. Matti hymyilee leveästi. Hän nousee ylös ja kävelee hitaasti mökin lähellä olevalle kostealle niitylle. Hän poimii varovasti 7 pientä, värikästä kukkaa. Valkoisia, keltaisia, sinisiä ja vaaleanpunaisia. Niissä on raikas kesäyön kasteen tuoksu. Matti menee lopulta nukkumaan kello 4 aamulla, kun aurinko alkaa jo nousta hitaasti ylemmäs taivaalle. Kukkaketo tuoksuu hänen tyynynsä alla. Hänen ihonsa tuoksuu yhä savulta ja koivulta. Hän sulkee silmänsä, tuntee olonsa onnelliseksi ja rauhalliseksi. Hän ymmärtää nyt, miksi suomalaiset rakastavat tätä juhlaa yli kaiken. Juhannus on valon ja kesän juhla. Se on hetki, jolloin kiire loppuu. Oletko sinä koskaan kokenut yötöntä yötä, jossa aurinko ei laske ollenkaan? Tai oletko kokeillut suomalaista saunaa ja koivuvihtaa? Kerro minulle kommenteissa. Nähdään taas seuraavassa tarinassa. Hyvää juhannusta kaikille!